Se on mulle vaikeeta, mutta koettakaa kestää, niin nähdään. Eli tämä elokuva, jonka tulette näkemään, on tekijöiden sen näköinen. Eli Nightwish on tätä nykyään. Ei jopa välillä kollektiivinen joukkomieli ja tahtotila. Ja lapsin omaisesti se murtaa todellisuutta omilla visioillaan ja jonkinlaisilla roolileikelläänkin. Ja oikeastaan me olemmekin lapsia. Että leikitään noilla synkkeillä fantasioilla. Joskus niissä saattaa olla hopeereunus. Ja ihan samalla lailla kuin lapsilta, meiltä saattaa joskus tulla odottamattomia niin kuin kiteytyksiä todellisuudesta. Tai jopa niinkin kummallista asiasta kuin viisaudesta, ainakin niin on joku väittänyt. Minä en väitä, että te saatte päättää. Ja nyt sitten ensimmäistä kertaa meillä on ollut mahdollisuus maalata tuota sielumaisemaa todella isolle kankaalle. Ja tietysti eniten sekä suurimpia siveltimiä siellä on heiluttaneet Tuomas Holopainen. Ja tässä vieressä elämäsi järkyttävimpiä hetkiä kokemassa Tomi Harkkonen. Eli toisin sanoen voisin kiitellä väkeä, vaikka niinku miten paljon tahansa on tuottajia, maskeeraja ja tyyppejä, jotka on kokannut meille ja kameramiehiä, whatever, loputtomia. Mutta oikeastaan kyllä mä kiitänkin, koska tää elokuva on vaatinut järjettömän määrän työtä, kovaa työtä ja uskoa sen valmistumiseen. Mutta silti kuitenkin iso kiitos tulee jälleen kerran yleisölle, teille kaikille täällä. Koska te olette uskoneet ja odottaneet taas jälleen kerran näiden maalaispoikien yltiöpäisiin unelmiin ja tavoitteisiin kerta toisensa jälkeen. Eli toisin sanoen ihan täysin vilpittömästi toivon, että teillä oli keikan aikana mukavaa. Nyt mä toivon, että tää ilta jatkuu hienona. Mä yritän pitää tämän aika lyhyenä. Teit on hirveen paljon. Mä en ole ikinä ollut näin ison yleisön edessä. Antakaa mä naukin tästä hetkellä. Kiitos, tämä oli ihanaa. Mä kuulin tämän. Tää varmaan yleisesti ottaen ei kuulu hirveen monelle, mutta mä voisin laittaa tänään melkein lottokuponkin vetämään ihan vaan sen takia, että mulla on tällä viikolla... Laitan! Mulla on tällä viikolla syntynyt aivan ihana lapsi, se ei ole tämä elokuva. Valitettavasti herra Holopainen oli toinen pensselin heiluttaja. ei ole tänään, tai on tänään ollut paikalla, mutta ne, jotka tuntee kyseisen herran, tietää, että hän on jopa ujompi kuin minä olen, joten on joku jossain... Arvaatkaa, miksi mä oon täällä. Okei, pidetään tässä siis lyhyenä. Pidemmitä puheitta mä haluan kiittää muutamaa tahoa. Tämä on hirveän tärkeä juttu, koska
Sen lisäksi, että Tuomas ja minä aloitettiin 4,5 vuotta tämän elokuvan suunnittelu, niin lähti ihan Tuomaksen ideoista, 13 musiikkivideosta, ja siitä paisui jotain aika muuta. Mutta ilman tiettyjä tahoja tätä elokuvaa ei missään nimessä olisi olemassa. Nightwish ensimmäisenä. Sen jälkeen syy, että te olette täällä tänään kaikki, niin ansio siitä menee Solar Filmsille. Ja ennen kaikkea herroille Markus Selin ja Jukka Helle, jotka on aivan uskomattoman tuotannon tehneet. Kiitos. Ja jos hetkeksi vaihdan englanniksi, koska meillä on täällä ulkomaalaisia vieraita. Can I please ask Marianne, Ilka, Matthew, Mikki, whoever were part of the crew, even the producers somewhere, to stand up for a second. Where are you guys? Eli kiitos näille ihmisille ja ennen kaikkea, niin kuin Mark sanoi, kiitos teille, koska te olette tehneet tämän elokuvan, ei pelkästään meidän pieni ryhmä, vaan te nimenomaan. Joten nauttikaa, mutta muistakaa käydä katsomassa, jos haluatte kokea ennennäkemättömän saunin, niin teitä on täällä sentään vaan 10 000 tänään. Niin, joo, ihan oikeasti. Muistakaa käydä elokuvateatterissa myös katsomassa, koska tänään te koette, ette koe 7.1 soundia tai 5.1 soundia, joten nauttikaa siitä, mitä meillä tänään on.